Tänään kohotetaan kuntoa ja liikutaan todella räväkästi rock'n'rollin tahdissa. Räväkkä rokki sopiikin kaiken ikäisille ja kokoisille. Meillä on tänään vieraanamme täällä Ritva Enäkoski, joka kaiketi muistaa itsekin 50-luvun, vai mitä? Kyllä, tämä on mun 3. rokkikauteni ja koska tytöt halusivat kaiken ikäisen ja kokoisen, niin minä olen nyt sitten täällä, koska liikkuminen ei ole iästä eikä koosta kiinni, me tulemme näyttämään sen teille kohta. Ja sitten vaan lähdetään pikkuhiljaa liikkeeseen. Me näytämme täällä ja tule sitten mukaan heti kun vaan pääset. Näin. Ja sivuvieren sivutä, sivuvieren sivutä, sivuvieren sivutä, sivuvieren sivutä. Sivuvieren sivutä, sivuvieren sivutä, sivuvieren sivutä. Jatka vaan vielä. Ja otetaan kädet mukaan taakse ja yhteen, taakse ja yhteen, taakse ja yhteen, taakse ja yhteen. Jalkojen liike on aivan sama. Sivuvieren sivuta, sivuvieren sivuta. Taakse ja yhteen, taakse ja yhteen, taakse ja yhteen. Ja sitten seuraavaan liikkeeseen. Veto ja sivu. Paino on koko ajan vasemmalla jalalla ja oikea jalka työskentelee. Mun ikäiset muistaa tämän oikein hyvin, mistä päin? Tää käy peppuun. Ja vielä vähän aikaa. Pam, pam, pada. Ja vaihdetaan sitten jalka. Valmiina ja lähtee nyt veto, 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 veto. Umaru samalla vähän eteenpäin. Ja veto, veto. Hengätä oikein kunnolla. Kasvin on ihanaa. Ja sitten voidaan vähän ravistella ja lähdetään vielä alusta siihen liikkeeseen. Valmiina ja lähtee nyt. Sori, sivuvieren sivuta, sivuvieren sivuta. Näin voi täälläkin joskus käydä. Ja sivuvieren sivuta, sivuvieren sivuta. Kädet mahdollisimman rennosti taakse ja eteen. Taakse ja eteen. Vielä vähän aikaa. Ja pidä tämän liikesarja mielessäsi, sillä sitä vielä tarvitaan. Mutta nyt räväkän rokin jälkeen jatketaan vähän rauhallisemmilla liikkeillä, eli heilurihypyillä. 2 hidasta ja 4 nopeaa heilurihyppyä. Ja 4 nopeaa heilurihyppyä. Leputetaan vähän ja lähdetään sitten yhdessä mukaan kaikki. Ja 4 nopeaa. 2 hidasta. 4 nopeaa. Vielä jatkuu. Ja hidas, hidas. 4 nopeaa. Hidas, hidas. 4 nopeaa. Vielä jatkuu. Laita polvet koukkuun, pyöritä käsiä sivuilla, niin että noin käsivarren kättelylihaksetkin Oikein vahvistuvat. hyvä kättelylihaksille. Ja taas heilurit alusta. Eli hidas, hidas. Nopee, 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 nopee vielä. Se ei haittaa vaikka hellyy ja lellyy. Ja taas kädet pyörii, pyörii. Sormet ojentavat kattoa kohti. Otetaan sitten kädet mukaan ja ranteet. Eli selkään auki ja ranteet sisään auki ja ranteet. Vielä. Ja pyörii, pyörii. Pidä kädet tiukkana ja vaakasuorassa. Taas heilurit ja kädet. Ranteet, kädet ylös ja ranteet alas, ylös ja ranteet. Jatketaan vielä vähän aikaa.
vielä viimeisen kerran. Ja sitten rääkätään vatsaa. Oi. Selinmakuulle. Ja sieltä hitaasti. Pulkatus kummallekin puolelle. Toiselle. Alas. Ja sivulle. Alas. Ja twistaten ylös. 3, 4. Twistaten alas. Sivulle. Alas. Sivulle. Alas. Ja twistaten ylös. 3, 4. Twistaten alas. 3, 4. Ylös. Onhan se sun osuuden. Toinen sivu. Twistaten ylös. Twistaten alas. Ylös. Ja nauttikaa siitä. Elämä on ihanaa. Näiden vatsalihasten tekemisessähän on tärkeää, että niitä tehdään tarpeeksi pitkään. Ja varmasti purevat niihin vatsanseudun läskeihin. Jakso vaan. Hymyille se menee paljon paremmin kuin otsarepussa. Jos ei muulla, niin tahdon voimalla. Mieli ohjaa, keho toteuttaa. Twistaa ylös. Ja twistaa alas. Eiköhän pidä ottaa lepotauko. Ohoja. Vanhan vatsanahka on ainakin nyt. Vähän voi tappaa. Ja lähdetään uudestaan. Ylös ja alas. Ja ylös ja alas. Ja twist. Ja takaisin. Ja vielä ylös, alas. Ylös, alas. Ja twist. Muistetaan hymyillä, sillä se hymyillä helpottaa myös tätä hengitystä. Mut ei tämä tähän loppu, vaan käänny vielä selällesi. Jatketaan alaselän selkälihasliikkeellä. Nosta jalat hitaasti 4 laskien ylös ja yhteen auki. Yhteen auki. Näpäytä 2 kertaa ja hitaasti alas. Ja alusta. Ylös 4. Yhteen auki. Yhteen auki. Näpäytys. Näpäytys. Ja hitaasti alas. Vielä ylös. Yhteen auki. Yhteen auki. Näpäytä. Ja alas. Ja ylös, ylös, ylös. Ja yhteen auki. Yhteen auki. Näpäytä. Näpäytä. Ja alas. Pidä peppukin tiukkana. Ja vielä jatkuu. Ja yhteen auki. Yhteen auki. Näpäytys. Näpäytys. Ja hitaasti alas. Ja vielä viimeisen kerran. Ja yhteen auki. Yhteen auki. Näpäytys. Näpäytys. Ja hitaasti alas. Ja yläselkä, hitaasti ylös. Näpäytä, näpäytä. Ja vie kädet eteen, kädet taakse, takaisin rauhallisesti. Ylös. 3. Taputa. Takapuolen päällä vie kädet eteen, kädet sivulle. Laske hitaasti. Alas. Ylös. Taputa. Taputa. Ja kädet eteen sivulle. Ja hitaasti alas. Vielä kerran sitkeästi. Selkäkivut lähtee tämän liikkeen ansiosta, kun sitä treenaa kotona. Vaikka vatsassa on lellyä, höllyä ja muuta mukavaa, niin siellä sisällä pitää olla lihaspanssari, joka tukee myös selkää ja selkäkivut vähenee. Eiköhän välillä Tää kyykky on ihmisen alkuasento. Ohoja. Jatketaan sitten ihanilla venytyksillä. Ristiistunta. Taivutaan vartalo oikealle puolelle niin, että kyynärvarsi on maassa. Venytä pitkälle ja vie vartalo etukautta toiselle puolelle. Ja venyy. Ja etukautta toiselle puolelle. Kädet mahdollisimman pitkällä. Venyy, venyy. Ja etukautta
kuuntele musiikkia, se on kaunista. Ihanaa. Ja vartalo suorana. Ja pitkältä edestä venyy. Ja ojentuu toiselle puolelle. Someday you'll find all who love are blind. Ja venyy pitkälle. Ja venytetään vielä seuraavaksi pakaralihaksia. Laita toinen jalka suoraksi, toinen ristiin ja käännä sitten voimakkaasti ylävartaloa ristissä olevan jalan puolelle. Ja minne pää? No pää sinne samaan paikkaan. Eli ylävartalon mukaan. So I chair them and I Vaihdetaan vielä jalkaa. Ai kun tuntuu ihanat tää lehitys noitten vatsa- ja selkälihasten Ihanalta. Hyvä selkä suorana. get to No sehän on suorana. Sehän on aina suorana. I am without. Ja noustaan vielä ylös. Ja venytetään pohkeita ja reiden takaosia. Pitää tässäkin olla selkä suorana. Ja venytystä voi jatkaa käsillä. Kädet pysyy ihan kevyesti täällä edessä. Pysytään tässä vielä hetkinen. Ja vaihdetaan sitten toiselle jalalle. May flame die Ai. Mun makeet jää venytys. in your eyes. Muistathan hengittää myös mahdollisimman rauhallisesti. Mitä enemmän rääkkiä, sitä enemmän venytyksiä. Siitä kroppa tykkää. Ai. Huhhuh. Huijaa. Muistatko vielä sen alun tanssiaskeleet? Yritetään niitä vielä uudestaan. Jos sinulla on pari siellä, asetu parin kanssa peräkkäin ja tehdään sivuviereen sivutap ja sitten vedot. Ja lähdetään yhdessä. 1. Ja toiseen suuntaan. 1, 2, 3, tap. 1, 2, 3, tap. Ja veto, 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 veto. Ja alusta. Jos sinulla ei ole paria, voit myös tehdä yksin niin kuin minä. Mulla on niin kuuma. Ei se mitään, tää on viimeinen kerta. Sitten jatketaan noin handsaideilla. Ja nyt sitten handshake. Lyö käsiä näin. Eli kyynärpäähän, korvantaa, korvantaa. Reiteen, yhteen, sakset, sakset. Kyynärpää, korvantaa. Jatka vielä reiteen, yhteen, sakset, sakset. Kyynärpää. Kerrataan vielä tätä tanssia. Aha, aloitetaan näin. Sivuviereen sivute, sivuviereen sivute. Ja vetoja 2. Taakse 2. Sivulle, taakse ja taas eteen. Ja nyt vedot. Sivulle 2. Taakse 2. Sivulle 2. Taakse 2. Ja vielä kerran alusta. Ja vedot. Ja me sanomme täältä vaan, että hei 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 ja jatkamme handshaken merkeissä. Hei hei, kiitos seurasta.